No niin, ja eeppinen seikkailu sen kun jatkune. En kyllä lähde enää uudestaan yrittää pieksää näitä Shadowhuntereita ja muita vastaavia elukoita, tuolla jatketaan eteenpäin. Tuli tuossa kanssa mieleen aikaisemminkin jo, että mä oon pikkusen turhan matalalevelinen tänne paikkaan vielä. Tai nyt sen voisi sanoa, että matalalevelinen, mutta olisi voinut ottaa vähän vauhtia enemmän Arcanumista, kuin Tarantissa siis, eli tämän periaatteessa niin mestan yksi pääkaupungeista, niin siellä olisi ollut pari paikkaa vielä, missä on aika hyvinkin expaa kurottua umpeen. Mennään vaan takaisinpäin, tosiaan kun ei lähdetä noita vastaan piekseen, koska siinä menisi niin turkaisen paljon aikaa. Niin kokeillaan tosiaan selvittää, että missä Black Mountain Clani on. Ja etsitään nyt sitä Will Clanin kuningasta. Että päästään sen kanssa töpöttelemään ja saadaan tiedettä, mitä sille Black Mountain Clanille tapahtuu. Tosiaan tässä tein vähän pari testiä yhdellä toisella jarrulla, näin hienosti sanottuna. Ja periaatteessa siinä löytyy se salaluukku, mistä mä aikaisemmin puhun, silloin siellä kuninkaan valtaistumen tykönä. Että sinne pääsee, jos on joko intellect tarpeeksi korkealla tai että persuasion on tarpeeksi korkealla, niin sillä tavalla sitten siitä pääsee heti suoraan sille oikopolulta ilman tarvii täällä mitään tehdäkään, niin pääsee suoraan sitten sinne Kingin tykö. On kyllä vähän tuo suunta hukassa. Täällä oli jossakin se risteyskohta. Taisi olla täällä alempana jossakin. Taisi olla tuolla. Joo. Millä tosiaan päästään ajattelemaan sille kuninkaan luokse suoraan. Koska toi meni vaan tonne umpikujaan. On periaatteessa vaan, että siellä pääsee niinku isomman levelisen jätkeä vastaan pieksemään. Yksi toinenkin paikka, mikä jäi huomaamatta silloin aikaisemmin, oli se viimeisen lohikärmeen niin tuo luola. Käykö mä hakee täältä ton? En ole ottanut vielä mukaan. Oikein vielä mukaan. Mikäs vili? No, mänee. Anteeksi. Se on säikä, että olisi kuumetta tai plunssaa tullut, mutta ei loppupeleissä vielä tullutkaan. Sieltä löytyikin noita. Oliko täällä mitään? Tuolla mä olen käynyt. Ei, väärä. Ja tuolla mä olen käynyt, tuolla alhaalla mä en ole käynyt vielä. Sitten laitetaan save, koska tuolla on tosiaan noita äkäisiä jätkiä. Laitetaan sen suoraan tuohon. Tosiaan mitä mä aloittelen voi sanoa tässä pelissä on se, että kannattaa melkein panostaa enemmän niin kuin miili-hahmopuoleen. Koska tosiaan tää niinku range niin on vähän hankalampi alussa. Ja tosiaan mitä mä katsoin vähän näitä jarrupisteitäkin sitten, niin se on hyvä, että toi strengthi on nostettu noin korkealle, samaten myös dexteritykin. Eli periaatteessa nyt pyrin niinku nämä kaksi saamaan sitten maksimi, mitä saa. Ja sitten sen jälkeen pystyy kehittämään enemmän sitä sen niinku firearms loppupeleissä. Tarvitsee tosiaan perceptioni, koska tuo limitti tässä on 50. Toi level cap, ja sen jälkeen että saa enää skill pointteja eikä mitään, niin sen takia niiden kanssa pitää olla vähemmän tarkkana, että mihin kaikki ne kuluttaa. Ja siinä jatketaan vielä eteenpäin. Ja se ehkä on vähän helpompi, jos menee enemmän tuohon magian suuntaan, tai pallottelekka siinä nollan puolella, ettei ole liian teknologinen. Koska sitten tosiaan Virgil ei pysty hiilaa sua, eikä pysty käyttämään näitä resurrectioneita. Tää voi toki käyttää, mutta niiden onnistumisprosentti on sen verran heikko. Eikä sitä kovin paljon sitten ole. Tuolla toi Mithril Ore. Mulla on tuo tossa. Tehäs toi isompi dyki, mistä mä aikaisemmin puhuin. Ja sitten mä laitan vielä ton tallennuksen tuohon varsin vuoksi. Oikein. Otan toi leveli nopeasti. Saatiin 1 tällä hetkellä, eli kaikki tarvii 15. Toki vaatii 15, eli noissa on sitten hyvin aikaa. Ja oliko muuten täällä mitään, mitä mä ajattelin tehdä? Looking Gas Rifle, mutta sekin tarvii oikeastaan 15. Kaikki ne oikein on valmiina. Mulla on 50 yhteensä tuota, niin se on hyvä. Fatigue Limiter, otetaan nyt mä en edes halua. Tosiaan, vedetään Dexterity saman tien tuo. Dexterity on hyvä puoli kans, koska se kasvattaa nopeutta. Eli meillä on enemmän sitten, jos me vedetään tällä vuoropohjaisella, niin sit saadaan niinku enemmän noita liikkumisvaraa. Mä otan toi jännitystä pois täältä. Ja näissä yleensä on random loot, eli nyt tässä on taas sama, mikä oli viime kerralla. Ja nyt tehdään, se oli tuosta ja tämä näin. Very old. The writing is faded almost beyond recognition. Barwick's powerful chassis
parallel design, chemical properties with mithril, violent reactions, control destruction, gunsmith of Wedencroft. Ei kyllä näytä niinku kummoselta. Kauhea tussari. Mut niin, ois tietenkin voinut tehdä. Noin. Ja nyt saatiin kunnon dyki. Vähän heikko speedi, antaa energy ja fire damagea jonkin verran. Range on 10 ja tässä on range on 15. No ei yhtään kyllä paha. Ja tää muistaakseni tää tarvittiin fuelia joo, jota mulle tietenkään ei oo tällä hetkellä. Jep, ei oo yhtään fuel. Tää ostaa fuelia kun päästään täältä pois. Joo, eli vähän niinku varas magia jätkällä tuli kokeiltua silloin, että nopeasti vedetty speedrunissa. Aika nopeasti pääsi kyllä eteenpäin sit, mutta tääkään ei ole oikea paikka, tästä ei päästy mihinkään. Jatketaan matkaa. Oliko tuolla? Ei tuolla vaan noin rappuset. Tota mä en tiedä mihin tuo vie. On tuolla ollut vielä joku paikka sitten. Yksi mä sen ohi vaan. No eipä tässä on tärkeintä saada kumminkin leveleitä, niin expire-leveleitä. Sitä me tahotaan. Tuo ei kyllä ainakaan näytä, että se veisi mihinkään. Tässä on vaan umpikuja. Takapakkista tää toimii tällä hetkellä. Pahoittelu tosiaan kurkkuina karastan välillä, koska tupakka ja melkein säikät tuli räkätautia, mutta ei se onneksi tullutkaan. On pelota. Mitäs kaikkea mulla oli täällä? Chemistry, Explosives, niin tuo, Siamese Twins, Powerful Axe. Minkä takia mulla on tuo? Noitakaan mä en tarvii enää. Ei onko se lapiotakas tarvittu enää, mutta jatketaan eteenpäin. Mulla on ammuksikin loppu periaatteessa. Oliko se ainakin tähän lisäammuksia. 20, se nyt ei kovin pitkälle riitä, mutta sen takia on hyvä, että on kumminkin vähän miili, on vähän tämmönen backup kuitenkin, jos patit loppuu kesken, niin se ei ole enää kellekään hauskaa siinä vaiheessa. Mikäs tää nyt? Täällä oli heti joku. Ja mennään suoraan sieltä. Aina virsit pystyy hiilaa itteensä. No, siinä on iso rotta. Kyllä se muuten puppe hoitaa. Aha, talteen. Näin critical strikekin jäi vähän ohi tossa. Sen verta täpinää. Otinko mä tuolta näin vaikka? Okei. No, siellä on vielä tommonen seething mass. Onneksi nekin kävelee ansoi. El stupidos. Otetaan tuo pois, annetaan Virgilille vähän lisää staminaa tai fatigue. Onks täällä mitään muuta ihmeellistä? No eipä oo. Itse mä muistin, että se vartin akkuvoimat, se vaatikin sitä. Sitten sitä fuelia, polttoainetta. Jos mitään muuta. Ei ole kyllä vähän norramme sormukset vaan. Okei, kokeillaan ottaa itellä vähän medication. Tämmöstä tallentaa. Jos en vieläkään muista mikä se autosave-nappi oli, niin otetaan se tolla tavalla. Ainakaan vielä agronnut. Tossa katsotaan vaan kuinka damagea. Siellä mennäänkin jollakin aseella. Muistaakseni mulla ei kaikille näille varajutut. Mulla oli rynkkykin käytössä. 5-12. Voisiko sitä kokeilla tuot? What is it that you want to? Jep, siinä menenkin balanced sword menee ainakin rikki. Ota ton sulle vaan jos. No. Oikeastaan voisin antaa Virgilille noita alta. Turhaan mä kulutan omaa inventoritilaa. Raskasta. Jos mä ite kannan näitä ympäriinsä. Noin, ja monta vaikka tuokin tosta. Mä en anna, se voi olla vaarallinen sormus omalle terveydelle. Testakoon. No, kyllä mä noinkin saanutkin myyty. Muuten
17.3.12. Loppupelissä silleen väliä, kun kumminkin tää näyttää tuon sama. Niistä 12. Yhdestä 12. Tää on toi, joka käyttää vähäksi aikaa. On kyllä, että ne menee ammukset nopeammin, koska yksi laukaus on se, että se ottaa 2 patia. Kyllä mentiin suoraan itekin onnassa. Eipä näytä olevan mitään. 82 ammusta aina jäljellä. Kyllä nyt ollaan itse asiassa täällä loppupuolelle. Paljon on kuolleita isoja pahiksia täällä. Ja huomataan kunnolla vupässiä täällä. Graniittirottia ja sietingmässiä. Muita. Sapphire. Lataan tähän tallennus. Tää on yksi jätkistä, kenet voi ottaa mukaan. Se riippuu siitä tosiaan, mitä juteltiin sen pojan kanssa aikaisemmin. Tämä jätkä. Nyt tossa tosiaan on ne portaat suoraan sinne ylös. Minä olisi päästy täältä saman tien sinne. Ja jutellaan tällä. Look here, Thunderstone. What? Who dares disturb the exile of Thunderstone? Ja on kyllä äijä ääni. Quiet. This insolence is unforgivable. The violation of my ancient right for solitude in exile is not broken so easily. Your life hangs in the balance, stranger. Speak quickly, lest you taste of the fury of Harrow. Ja tässä nyt vähän eri millä tavalla vastaan. Tossa ei hyödytä mitään, tossa kästit suoraan päällä ja voidaan plus sille järkeä. No, stranger. You must listen to me. I've come here to writhe upon the blade of my sorrow, to live the 1,000 deaths by the ancient right of kings. These laws are passed down through the mountain from the beginning of remembered time. Your life is forfeit to them, as is my own. Do you understand? Jaa, tossa pääs periaatteessa suoraan taas tappaa toinen, tossa taas lähteä pois, mutta uutisia Black Mountain Clanista. What? How do you know? Speak quickly. Your life still hangs in the balance. Ja kerrotaan tarina. I've no words, no words. My crime, it seems, is even more heinous than I thought. I deserve much worse than this mere isolation. Ja mä halutaan tosiaan tietää, mitä oikeasti tapahtuu. In all the time since the judgment was passed, I have never spoken of it. My shame has held my tongue. It seems that very shame shall now, finally, bring the betrayal to light. Please, these elves who approached you, who were they? A delegation of elves sent from the Silver Lady herself. They came not long after Bates had built his first steam engine. Technology in the hands of the human had spread and advanced at an alarming rate, and the elves were hit first and hardest. Jep, elikkä haltijat otti eniten pataa heti ekana. How? What had the spread of technology done to the elves? Their forests were being cleared with the help of technology. Massive steam-powered clear-cutters. The oldest groves, towering and untouched for thousands of years, were being destroyed without prejudice. I saw much of this with my own eyes. The ancient forest of Morbahan is little more than a graveyard now. Jep, eli mihin käyttää heti teknologiaa monta, kun sieltä puita hakataan heti kunnolla alas. Why did technology spread so fast among the humans? There are many reasons. Humans, in comparison with the other races, live such short lives. Because of this, I believe that every human action is motivated through fear. The fear of death. You would think that this was a relative issue, that humans would learn to live with this limitation and accept it. This is not true. Sen pitää aika hyvin kyllä paikkansa. And therefore, humans, when confronted with any situation, see it through the veil of their own mortality. Achieve, advance, perform. Humans are constantly driven by the shadow of their own death.
This fear, unfortunately, clouds their judgment, deadens their sense of right and wrong. Humans act first, think later, and feel last of all. Jep, pitää paikkansa. And in terms of technology... When Bates was given a look at our technology, he was overcome. As a human, his first thought was, what can I use this for? When it should have been, what is the cost of its use? Technology exploded in their hands because they are not burdened with our longevity. Humans rarely live long enough to see the consequences of their mistakes. Tuossa on omasta mielestä tosi hyvä tuo lause. Humans rarely live long enough to see the consequences of their mistakes. Tämä on hyvin kyllä paikkansa. You mentioned the Silver Lady. Who is she? The Silver Lady is Mother Queen to the elves. She is very old, much older than I, and very powerful in the ways of magic. Yep. And was she arranged by what had happened to the forest? Angered. The delegation told me that she was extremely hurt and angry about the damage that had been done. According to them, because of her age and power, she was hurt the most by the clearing. Her connection to the forests was strongest of all. Have you ever spoken to her directly? No. I'm not sure if any but elven eyes have ever been laid upon her. Over the years, we have corresponded through messengers. Elves and dwarves are very different, and we tend to stay away from one another. But our relationship, as culturally strained as it may be, has always been civil. We don't necessarily understand one another, but we've always respected the differences. Where does she live? In Kintara, the oldest city of the elves, somewhere within the glimmering forest. What are the major differences between dwarves and elves? I've said before that there is a strong connection between living things and magic, and the magic flows the most strongly in the veins of elves. Dwarves are very different. We feel a strong connection to the earth, but in another way. We love those things which are eternal, unchangeable. Earth, stone, metal. In those things are strength, but not life as you know it. And the elven delegation, what did they demand of you? They said that if the Black Mountain clan was not punished, there would be war. War! I told them that a punishment was already being decided upon, and that we, as dwarves, would deal with them. They refused. They claimed rights as the afflicted, and therefore as the judges. They agreed that exile was a suitable punishment, but they wanted to be the vessel of that retribution. Ja tää teksti kannattaa periaatteessa muistaa myöhempää peliä varten sitten, minkä ollaan menossa. Are the elves warlike people? Is it in their nature? No. I know that there was a time of violence many years ago among the elves. But from what I know of them, they are a very rational, peace-loving people. They know that ultimately war benefits no one. I was very surprised when they came and threatened it. Totta. I see. There seem to be some inconsistencies here. Yes. The more we talk about it, I begin to get the same feeling. Yes, the elves would have been angry, but would they really have threatened war? Morbahan was a tragedy, but directly affected none of the elven communities. Perhaps my fear blinded me to such things before. And now this mystery. Where are the dwarves of the Black Mountain clan? What was it you feared, Logain? Mä sanon sitä Logain, kun se kuulostaa paremmalta. Why agree to the terms? I am very old, stranger. You may know nothing of me, but believe me when I tell you that I've seen enough dwarven blood spilled to fill 1,000 lifetimes.
Have you any idea what it would mean for there to be a war between the elves and the dwarves? Arcanum itself would not survive the conflict. And I was so very tired of filling tombs with the bodies of my people. Koska tosiaan näiden Gääperien kesken oli iso sota aikaisemmin sitten ja kaikki oli periaatteessa. Tämä Vil-klan oli tullut niin kuin kaikkien kuningasklaneiksi sen jälkeen. But nothing. I chose to spare the dwarves, the world, the price of such a war. What was one clan's honor in comparison with the sheer cataclysm that would result otherwise? You ask what right they had? None. They merely forced a choice, and I chose the path of least resistance, the least pain. That was my betrayal, stranger. What do you mean? You were merely acting out of concern. But that is the point. I am king of the dwarves. It is my responsibility to lead them, to protect them. But most importantly, it is my responsibility to defend their honor, their dwarven honor. By allowing my own fear or concern, regardless of how justified that fear might be, to overshadow their honor was an unforgivable transgression. Taisin periaatteessa en muista, että tuleeko tästä mitään niin erilaista ratkaisua tämän kanssa, mutta mennään tämän, kun tuo kuulostaa hyvältä. Being king isn't always easy. Even as king, the choice is never mine as to whether even one dwarf is stripped of his honor. I should have brought this to the people, or just flatly refused from the beginning. I was a coward, a failure, and this exile is my punishment. Given the choice now, I would have waged war against all of Arcanum to uphold the honor of that foolish little clan. Ja nyt periaatteessa me oltaisiin juteltu sen pojan kanssa siitä, mikä se on nyt Stonein Shapeista. Niin silloin tämä keskimmäistä vaihtoehtoa ei olisi tullut ollenkaan tuo. Siinä olisi tullut periaatteessa nämä kaksi ainoastaan. Ja noista kahdesta nyt loppupeleissä kumminkin eteenpäin pääsi. Mä haluan kyllä kokeilla katsoa, että mä saisin tämän mukaan ja pääsin tuosta Midmagista eroon, rumasti sanottuna. What? What do you know of the nature of dwarven stone? You, an outsider. How could you possibly know of such things? Randbearer put his faith in me, perhaps you could as well. Perhaps, but you are not even a dwarf. These are beliefs and concepts it takes a lifetime to reconcile. How could you possibly begin to understand how I feel? Tässä on tulee tietyt vaihtoehdot, sit, minkä mukaan jos menee oikein keskustelusta, nyt on 3 vaihtoehtoa, niin joku tietty piti valita, niin silloin tämä niin lyöttäytyy tähän Lowgrain Thunderstone lyöttäytyy meidän seuraan. Ja itse asiassa vaikuttaa muistaakseni loppuukin. Yes, I know. I've thought long and hard about this. Dwarven stone tells me that any transgression against our honor is unthinkable. But my shape, as king, as their father, told me to protect them. I'd shouldered so much of their pain, I could do it no longer. Ja nyt mennään kyllä niin arvautun kautta, mutta you have betrayed your people, but you can at least help me. Oh, ei. What do you see as a nature of betrayal? Ei, mennään tuolla. But it's in the part of life defining that shape, learning from mistakes. Yes. Your words sound true, stranger. I know that no man is flawless. But I also know that each man's load to bear is different. A larger load carries more responsibility. Mine is heaviest of all. Therefore the price for my betrayal must be the most costly. Ja tämä ensimmäinen vaihtoehto kuulostaa kovinkin hyvältä. You'll continue to pay it, at least tell me what I need to know. Ei. What is the nature of betrayal? This isolation is nothing. You're yet to pay the worst of it. Tämä on toi keskimmäinen vaihtoehto. What is the nature of your betrayal? The nature of the betrayal? I failed my people. Isn't that what is most important here? The betrayal was against their stone. It seems, sadly, that my own stone is flawed. Not in question what you're going to do about it. Ei. No, that was Lorek's flaw. Yours is a conflict of shape. Kokeilla tuo. You shame me, stranger. Your words are harsh, but undeniably true. Perhaps you are correct, but it doesn't change what I've done, nor the price I need to pay.
It is best if you just leave an old dwarf here to rot. It is your place to right this wrong. No, you must pay the price. I cannot do this for you. How then? How can I do so? You must return to your people with true to stone and shape. By Alberic, you are right. I've been blinded by my own shame and not seen the true betrayal. I've betrayed myself and my people along with me. I shall return, stranger. I shall be king. By the name of Thunderstone, I swear it. Hell yeah. I'm so very glad, but I still need some information. Of course. I'll do anything within my power to help you. These elves who came to you, how can I find them? As I said, they were supposedly sent from the Silver Lady. I know very little of them. But I do have a name. Perhaps that will be enough for you to uncover this mystery. What is that name? The delegation was sent by someone named Mingorad, and I had many correspondences with this elf. Here is a letter that was sent to me by him. Where can I find this Mingorad? I'm unsure. The entire situation reeks of deception. I would tell you to seek him in Kintara, but I don't even know if the delegation was sent from there or not. Regardless, you may want to begin your search there. The Silver Lady might know of this Mingorad. And where is Quintara? I don't know, unfortunately. The location of Kintara is a well-guarded secret, but I do know it lies within the Glimmering Forest. The small town of Stillwater lies near the edge of that forest. Perhaps there you might find someone who knows where it is. Here, I'll mark your map with Stillwater's location. Thank you, Loghain, Michaelia. I will do my best to find out the truth. Wait. I'm much to blame for this situation. My fear and cowardice have helped in bringing about this tragedy. I feel I must do something to help you. Please, take Harrow, the first axe of my family. Its blade strikes true and deep in the hands of the righteous, especially if those hands are dwarven. Within it is the strength of the Thunderstones. I give it to you. Dankeschön. Nyt jos periaatteessa ollut Magnus mukana, kuka on aina ikuinen hyvis, niin sillä olisi voinut ottaa ton kirveen käyttöön. I'm sure you will. Godspeed on your quest, my friend. There is an easier way to return to the surface. There is a secret passage just behind me that Randver uses when he comes to speak with me. Within it, you will encounter no trouble. Good luck. Thank you and goodbye. I make preparations to return to my clan. Good luck, my friend. Okei, no se ei lähtenytkään messiin. Muistaakseni pitänyt lähteä mukaan, mutta tossa tosiaan näkyy tuossa alhaalla tekstissä toi damage used by race and alignment, taas musta se oikea sana. Et periaatteessa niin, kun mitä parempia jätkiä me ollaan, mitä hyviksempi me ollaan, niin sitä enemmän damage tekee, ja mitä, jos on varve, niin tekee entistä enemmän damage. Nyt taas on 21. Jaa, mutta se ei näytä periaatteessa tossa sitä isompaa määrää. No, itse asiassa muuta muista. Nämä ollaan kyllä täydellisiä hyviksiä kyllä. Vielä kun olisi ollut varven, niin oltu kunnolla whoop-ass. Täällä ei ollut mitään mielenkiintoista. Sillä otetaan tosiaan tallennus tuo. Meni paremmin kuin hyvin tuo keskustelu. Joten mennään takaisin tänne ylös. Ja tosiaan tän alla se olisi ollut, mutta me ei päästä enää samaan takaisin sinne. Mutta siinä se onkin. The King. Greetings. It's good to see you again. And again I thank you. I have assumed my rightful place as King of the Dwarves. I've made peace with my past, but have not forgotten its lessons. Tell me, have you found anything out about the fate of the Black Mountain clan? Joo, se on sitten sen jälkeen, kun me ollaan selvitetty sillä Quintaras, mitä sillä oikeasti tapahtunut, niin sen jälkeen tää tulee mukaan. Well, good luck to you then. And return here if you do find out. Nice. Ja mä tosiaan tekee ne questit valmiiksi, mitä ne aikaisemmin tuli haettua täältä eri paikoista. Nyt mä en kyllä taaskaan muista, että mistä ne löytäis. Periaatteessa ihan niinku tuonne, mutta musta jostakin täälläkin taisi löytyä tuo paikka. Saatte näkööks Fate Pointti.
tai sitten mulla on ollut tuo aikaisemmin, ei muista enää. Ja jostakin questistä tosiaan niitä saa, jostakin taas sitten ei, ja tietyt valinnat sitten auttaa pidemmältä. Ja tää oli tää hämyspaikka.